Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuliohjelmasarjan pariin. Kun Jeesus palaa kuninkaana Jerusalemiin, maailmassa alkaa tuhatvuotinen sapatti, joka on parantamisen ja ennalleen asettamisen aikaa. Tällä hetkellä saamme elää jo Pyhän Hengen elämän kautta maistiaisia tästä tulossa olevasta todellisuudesta. Tässä jaksossa katsomme, miten Pyhän Hengen vaikuttama yliluonnollinen paraneminen lähti liikkeelle Israelista ja miten se on palaamassa sinne takaisin. Yliluonnollinen elämä pitäisi olla kristityn luonnollista elämää. Eli rukous sairaiden puolesta pitäisi olla seurakunnan normaalia arkea. Ihmeet Raamatussa on luonnollinen osa sitä kristityn elämää, seurakunnan elämää ja kutsua. Jeesus sanoi, joka seuraa minua, tekee samoja tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin. Ja Jeesus sanoi, että te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Pyhän Hengen elämä antaa siis jo nyt maistiaisia tulossa olevasta Jeesuksen kuningaskunnasta. Markku ja Susanne Laitinen päätyivät yliluonnollisten paranemisten ääreen ilman omaa pyrkimystään. Me oltiin kesällä 2005 Yhdysvalloissa työmatkalla. Tässä oli mun työmatka ja yhdistettiin siihen perheen lomamatka. Me oltiin 5 viikkoa Yhdysvalloissa ja silloin me tutustuttiin Healing Room-työmuotoon, joka on seurakuntien yhteinen palvelutyömuoto. Ja me innostuttiin tästä ideasta. Eli me nähtiin sitä hyvää hedelmää, kuultiin ihmisten puhuvan Healing Room-toiminnasta, eri seurakunnista, kristityt tekee yhteistyötä ja tulee tuloksia. Se sama Jeesus, joka paransi sairaita 2000 vuotta sitten, parantaa tänään sairaita. Se sama Jeesus, joka antoi syntejä anteeksi 2000 vuotta sitten, antaa tänään syntejä anteeksi. No paraneminen ehkä löysi meidät. Me ei löydetty parantamista. Me törmättiin Healing Roomiin ihan sattumalta. Me ei etsitty mitään, me oltiin vaan lomamatkalla. Ja Jumala rupesi puhumaan meidän sydämelle pikkuhiljaa. Ja hänen kutsu rupesi elämään meidän sydämessä. Ja jossain vaiheessa me ruvettiin rukoilemaan, että Herra, onko tämä sun puhetta? Haluatko sä synnyttää meidän kautta jotain tässä maassa? Me rukoiltiin enemmän ja pyydettiin Pyhää Henkeä vahvistamaan eri ihmisten kautta ja hän tosiaan teki sen. Healing Room on rukousklinikka, jossa rukoilijatiimit ottavat vastaan apua tarvitsevia. Se on työkalu, jonka kautta Pyhän Hengen voima kohtaa ihmisten arjen. Ensimmäinen Healing Room syntyi samoihin aikoihin Pyhän Hengen vuodatuksen kanssa 1900-luvun alussa Yhdysvalloissa, mutta kuoli silloin perustajansa John G. Lakein myötä. Siemen kuitenkin iti ja Healing Room heräsi eloon Yhdysvalloissa vuosituhannen lopulla. Laitiset aloittivat Healing Room-toiminnan Suomessa vuonna 2007. Rukousklinikoita on jo 30 ja niissä palvelee yli 500 vapaaehtoista. Healing Roomin nettisivuilla on satoja todistuksia paranemisista ja samalla ihmisiä tulee myös koko ajan uskoon. Voi sanoa, että se muutti meidän elämän ja se antoi meidän elämälle ihan uuden kutsun ja suunnan. Tämä on ollut mahtava seikkailu, tämä reilut 7 vuotta, mitä me ollaan Suomessa saatu tätä toimintaa johtaa ja viedä eteenpäin. Hyvä uutinen tästä ihmeellisestä Jumalan kuningaskunnasta lähti aikanaan liikkeelle juuri Jerusalemista yliluonnollisten ihmeiden ja merkkien kanssa. Jeesus käski opetuslapsiaan odottamaan siellä, että hänen lupaamansa Pyhä Henki tulee. Pyhän Hengen saatuaan opetuslapset lähtivät sitten liikkeelle. Temppelin portin viereen kerjäämään kannettu rampa oli ensimmäinen, joka parani Pyhän Hengen täyttämien opetuslasten kautta. Apostolien teot kertoo. Kun hän näki, että Pietari ja Johannes aikoivat mennä temppeliin, hän pyysi heiltä almua. Pietari katsoi häneen kiinteästi, samoin Johannes, ja Pietari sanoi, katso meihin. Mies katsoi heitä tarkasti, odottaen saavansa heiltä jotakin. Mutta Pietari sanoi, hopeaa ja kultaa minulla ei ole, mutta mitä minulla on,
sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja kävele. Hän tarttui miehen oikeaan käteen ja nosti hänet ylös. Heti miehen jalat ja nilkat vahvistuivat. Hän hypähti pystyyn, seisoi ja käveli ja meni heidän kanssaan temppeliin kävellen, hypellen ja ylistäen Jumalaa. Mulle kerran syntyi, mä tulin yhdessä tilaisuudesta kotiin, mulle syntyi usko, että hei, että Jeesus voi parantaa, että nyt mä rukoilen mun miehen puolesta. Hän on ollut allergiat ties kuinka kauan, käytännössä koko ikänsä, ruoka-aineallergiat ja eläinallergiat ja siitepölyallergiat. Ja menin kotiin sitten, ja tämä oli ensimmäinen asia, ensimmäisen kerran. Menin kotiin ja sanoin, että Markku, nyt istu tuohon noin, mä rukoilen sun puolesta, Jeesus parantaa sut. Ja näin mä rukoilin, ihan lyhyesti vaan. Mutta mulla oli syntynyt usko, että Jeesus voi parantaa. Se oli ensimmäinen kerta. No sen jälkeen me mentiin sitten keittiöön ja otettiin sitten porkkana. Ja normaalisti, jos hän laittoi porkkanaa suun, se alkoi kirvelee suussa. Tai esimerkiksi perunaa, hän ei voi kuori perunoita. Niin kun perunaa koski, raaka peruna koski, käsi alkoi kädet ihan mielettömästi kutisemaan. Me testattiin näitä perunan kanssa ja porkkanan kanssa, ei mitään oireita. Ja sitten me testattiin lisää, ei taaskaan mitään oireita. Tämä oli ensimmäinen parantumisihme, mikä me saatiin nähdä. Tämä ensimmäinen konkreettinen parantuminen oli tietysti hätkähdyttävä. Ja se oli valtavan niin kuin, saa aikaan kiitosta. Me ollaan nähty monia parantumisia ja kun ollaan ikään kuin harjoiteltu parantamaan sairaita, jos näin voi sanoa, niin kuin Markus käskee, niin joissain tapauksissa mulla itse ihan hätkähdetty, että hui, että hän parani alkuaikoina. Koska meidän usko oli niin pieni, mutta ei ole kyse meidän uskon määrä suuruudesta, kunhan uskon kohde on oikea. Että aikaisemmin huolimatta meidän pitkästä kristillisestä taustasta, niin me elettiin vähän sellaisessa ajatuksessa, että se rukoileminen sairaiden puolella, se on joidenkin erityinen tehtävä, jotka on saanut siinä aivan erityisen kutsun. Tänä päivänä mä uskon, että jokainen kristitty voi rukoilla sairaiden puolesta. Se on yleinen kutsu, että kuka hyvänsä kristitty voi rukoilla sairauden puolesta. Ja Jumala voi käyttää ketä tahansa. Se ei yhtään pätkääkään riipu siitä, että mikä on se mun sen hetkinen subjektiivinen fiilis, kokemus, kuinka kykenevä mä oon, kuinka hengellisesti jotenkin aktiivinen tai pätevä tai mitään. Vaan mä muistan erään hetken, kun mä olin ihan tavallinen normaali työpäivä. Me oltiin lähdössä kahville iltapäivällä ja mun työkaveri sanoi, että hänellä on olkapää hirveän kipeä. Hän on uskova kristitty työkaveri ja mä siinä rukoilin hänen puolestaan keskellä päivää. Ihan lyhyesti rukoilin, vaan en mä tuntenut mitään. Ja se oli vaan niin kuin tosta noin, vähän niin kuin ohi mennen. Ja hän parani täysin, se olkapää tuli täysin terveeksi. Pyhän Hengen parantava voima herätti apostolien aikana, niin kuin nykyäänkin, myös ympärillä olevien ihmisten kiinnostuksen. Koko kansan joukko näki hänen kävelevän ja ylistävän Jumalaa. Ihmiset tunsivat hänet mieheksi, joka oli almuja saadakseen istunut temppelin kauniin portin luona, ja he olivat hämmästyksestä suunniltaan sen vuoksi, mitä hänelle oli tapahtunut. Kun mies pysytteli Pietarin ja Johanneksen seurassa, koko kansan joukko kiiruhti hämmästyksen vallassa heidän luokseen, niin sanottuun Salomon pylväskäytävään. Mehän ei voida parantaa ketään omassa voimassamme. Mä en voi parantaa ketään eikä kukaan muukaan. Mutta Jeesus on antanut meille tehtävän parantaa sairaita. Ja ehkä sen tavallaan uskoa, että Jumala kutsuu meitä tekemään mahdottomia. Ne on meille mahdottomia asioita, mutta hän on antanut seurakunnalle mahdottomia tehtäviä. Parantaa sairaita ja vaikuttaa tässä maailmassa. Jeesus antoi kuningaskunnan.
ja hän demonstroi sen parantamalla sairaita. Ja kun ihmiset näki, että hei, mun surkastunut käsi alkoi toimimaan. He kutsui kaikki paikalle, näytti sen ihmetteon ja kaikki halusi tulla Jeesuksen luokse. Se on aivan ydinasia. Näin Jeesus toimi. Hän paransi sairaita ja sen jälkeen hän kertoi evankeliumia. Jumala todella kutsuu meidät elämään joka päivä avoimina hänelle. Mitä Jumala voi tänään tehdä? Kysymys on hyvin usein vaan siitä, onko ihmiset avoimia? Ollaanko me avoimia kohtaamaan keskellä arjessa sitä Jumalan hyvyyttä? Avaudutaan sille uskon niin kuin maailmalle. Odotetaanko me häntä? Odotetaanko me, että Jeesus tänään voi ilmestyä tietyissä asioissa hetkissä? Ja se on sitä seikkailua, mihin mä en haluaisi ikinä tottua väärällä tavalla, vaan se on upeaa. Se on armoa. Se on hänen rakkauttaan. Hirveän tärkeää on, että me ymmärretään, mitä me omistetaan. Jeesus on voittanut ristille jo kaiken. Ja jos mä en tiedä, mitä mä omistan näin fyysisessä mielessä, niin enhän mä voi käyttää sitä. Jos mä en tiedä, että mun tilillä on rahaa 1 000 000 euroa, mä en voi käyttää sitä. Samalla lailla, jos mä en tiedä, mitä mä omistan Kristuksessa, niin mä en voi käyttää sitä. Niin, Uuden testamentin seurakuntahan ei ole seurakunta, joka istuu siellä 4 seinän sisällä, vaan Uuden testamentin seurakunta on paljon seurakunta, joka lähtee ulos, jolla on annettu valtava tehtävä lähteä maailmaan. Ja tänä päivänähän me eletään sitä todeksi, tai sitten ei eletä. Tavallisen elämän keskellä tapahtunut parantumisihme avasi Pietarille mahdollisuuden puhua ällistyneelle kansalle. Israelin miehet, miksi te tätä ihmettelette? Miksi te tuijotatte meitä aivan kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet hänet kävelemään? Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, meidän isiemme Jumala, on kirkastanut palvelijansa Jeesuksen, jonka te kavalsitte ja kielsitte Pilatuksen edessä, kun Pilatus oli päättänyt vapauttaa hänet. Te kielsitte pyhän ja vanhurskaan ja pyysitte, että teille annettaisiin murhamies. Elämän ruhtinaan te tapoitte, mutta Jumala herätti hänet kuolleista ja me olemme sen todistajia. Uskomalla Jeesuksen nimeen on tämä mies, jonka te näette ja tunnette, vahvistunut hänen nimensä kautta. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on antanut hänelle täyden terveyden kaikkien teidän nähtenne. Uutta testamenttia kun lukee, niin kyllä siellä tulee aika erilaisia tarinoita siitä, no miten Jeesus paransi. Ja yksi villi juttu oli, kun me rukoiltiin sitten jalan puolesta, joka oli 1,5 senttiä lyhyempi. Ja käskettiin sitten jalkaa pidentymään. Mutta Jumala piti hauskaa meidän kanssa ja se jalka ensin kasvoi siihen toisen pituuteen, mutta sitten se hympsahtikin 2 senttiä pidemmäksi. Ja yhtäkkiä me ruvettiin miettimään, että kun rukoillaanko toista jalkaa pidemmäksi vai toista takaisin lyhyemmäksi. Ja kuitenkin me oltiin niin kauan tällä tiellä jo vaellettu. Me ymmärrettiin, että Jumala, sä pidät meidän kanssa vaan hauskaa. Ja siinä me naurettiin, että Herra, sä pidät meidän kanssa hauskaa. Se jalka lyheni humps, täsmälleen yhtä pitkäksi kuin se toinen jalka. Samalla Jumala paransi tämän 60-vuotiaan ruotsalaismiehen pahasti kipeän selän. Hän oli menossa selkänsä takia uusintaleikkaukseen, mutta sitä ei tarvittu. Meillä oli myös toinen aivan hulvaton juttu yhdessä koulutuksessa, kun Pyhä Henki sanoi mulle, että pyydä näitä osallistujia, joilla on selkä kipeä, keikuttamaan lantiotaan edestakaisin. Ja nyt ota huomioon, tämä on julkinen tilanne. Ja mä kysyin Pyhältä Hengeltä, oletko se sinä? Todella, oletko se todella sinä, Herra? Että ei se ole mun oma ajatus. Ja kysyin 3. kerran, ootko se sinä? Herra vastasi mulle joka kerran, kyllä, pyydä vaan. Pyydä heitä keikuttamaan.
Mä otin uskon askeleen ja pyysin julkisesti sitten, että ne teistä, kenellä on selkä kipeä, nouskaa seisomaan ja keikuttakaa lanteitanne edestakaisin. Ja ne osallistujat, jotka toimi samalla tavalla, otti uskon askeleen, nousi ylös ja rupesi keikuttaa lanteita edestakaisin. Niin heistä parani, en osaa sanoa parani kuin 5-6, ihan siellä omalla paikallaan seisten. Eräs mies oli nuorena pudonnut. Hän oli ollut töissä jossain rakennuksilla. Oliko hän ollut 19-vuotias, 20-vuotias pudonnut ja loukannut selkänsä. Vuosikymmenet kärsinyt selkäkivuista. Ja nyt sitten vanhempana miehenä tullut rukoiltavaksi healing roomiin ja Jumala paransi hänet täydellisesti. Ei mulla vastauksia, miksi hänen elämässään kävi näin, mikä oli se tarina, mutta tämä ja monet muut tarinat on ollut valtavia esimerkkejä siitä, että ihminen on voinut sairastaa vähän aikaa, pitkän aikaa, mutta Isän Jumalan tahto on hyvä ihmistä kohtaan. Ei ole olemassa semmoista sääntöä, että sääntö ABC, niin hän paranee. Vaan päinvastoin, joka kohdassa meidän täytyy kuunnella. Niin kuin Jeesus koko ajan kuunteli, mitä Isä sanoi, meidän tulee koko ajan kuunnella Pyhän Hengen ohjausta. Meidän tulee koko ajan katsoa, mitä Pyhä Henki tekee ja toimia sen mukaan. Ja silloin me nähdään ihmeitä, silloin me nähdään merkkejä, silloin me nähdään. Ja kuitenkin meidän täytyy aina muistaa, ihmet ja merkit ei ole mikään itseisarvo, vaan niiden tehtävä on osoittaa tie taivaallisen Isän luokse, heijastaa taivaallisen Isän sydäntä, kuinka hän rakastaa. Ihmet ja merkit näyttää, että on olemassa Jumala, joka rakastaa, Jumala, joka välittää paljon enemmän kuin me ikinä osataan käsittääkään. Ja itse asiassa Jeesus, hän mallinsi meille myös sen, niin kuin hän sanoi, että ei hän sano teitä enää palvelijoiksi, vaan hän sanoo teidät ystäviksi. Hän haluaa olla meidän ystävä tänä päivänä. Ja ystävät hän puhuu keskenään. Ystävät jakaa ajatuksiaan, kuuntelee toinen toistaan. Hän haluaa olla meitä lähellä. Ja kun me ollaan häntä lähellä, niin voidaan sanoa, että kun parantaja on läsnä, kun parantaja on lähellä, niin myös parantumisia tapahtuu. Jeesus, me kiitetään siitä, että sun parantava voimasi on läsnä tässä ja nyt. Kiitos siitä, että sinä tulet parantajana. Tulet pelastajana. Ja tällä hetkellä siellä on myös joku katsoja, jolla on ongelma, että sulla ei taivu sormet yhtään. Sulla on sormissa joku vika nivelissä tai joku ongelma on vika. Tällä hetkellä Jeesus koskettaa sun sormias. Jumalan parantava voima koskettaa sua tällä hetkellä. Siellä kun sä katsot tätä ohjelmaa ja sä voit alkaa liikutella sormias. Ja ne alkaa liikkua. Jeesus tällä hetkellä tekee ihmeellistä työtä sun kohdalla. Ja sun kädet tulee ennalleen. Mä koen nyt, että Pyhä Henki sanoo. Että nouse, jos sulla on selkäkipu, nouse ylös nyt. Rupee keikuttamaan sun lanteitasi. Ja Jeesuksen Kristuksen voima, Jumalan parantava voima, saa tulla sun selkääsi. Ja kipu lähtee nyt. Samoin tulee sana siitä. Mä uskon, että siellä on monia myös, joilla on masennusta. Jumala haluaa murtaa sun elämässäsi masennuksen, joka on kahlinnut sua jo pitkään. Ja Jumala tulee vapauttamaan sut masennuksesta. Tällä hetkellä väistyköön tämä masennuksen voima. Tulkoon uusi toivo elämään Jeesuksen nimessä. Ja jos sulla on issiaskipu, ota vastaan nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä. Issiaskipu lähtee sun kehosta. Ja sitten siellä on isä, joku isä TV:n ääressä. Sä oot kipuillut siitä, että oot sä hyvä isä. Jumala haluaa vakuuttaa sulle, että sä oot hyvä isä. Ja Jumala tulee parantamaan sun isän sydäntäsi. Siellä on ehkä monia, joita koskee tämä sama juttu. Jumala tulee parantamaan sun isän sydäntä. Ja sun
suhde sun lapsiis tulee eheytymään. Sä tuut nauramaan lastesi kanssa, mitä sulle ei ollut vuosiin. Ja Jumala tulee korjaamaan kaikki ennalleen. Jumala tulee eheyttämään sun perheesi. Jumala tulee eheyttämään sun isän sydämen. Ja mä haluan pyytää nyt, että Herran Jeesuksen, Kristuksen voima tulee sun päälle. Niin, että hän kastaa sut uudella kokemuksella hänen rakkaudestaan. Mä haluan vapauttaa nyt Jumalan rakkauden voitelun sun päälle. Niin, että sä saat upota hänen rakkauteensa ihan uuden ilmestyksen, kuinka paljon isä rakastaa lastaan. Kuinka paljon hän rakastaa sua. Ja Jumala haluaa myös tällä hetkellä pukea siellä monille uudet kengät jalkaan. Ne on ne alttiuden kengät, joilla sä lähdet viemään evankeliumia tähän maailmaan. Jumala voi kutsua sut kauas. Jumala voi kutsua sut lähelle, siihen lähitienoille, missä sä asut. Mutta monille Jumala tällä hetkellä pukee alttiuden kengät jalkaan, rauhan evankeliumille. On rohkea. Ja lähde liikkeelle. Jumalalla on käytössään monia työkaluja hänen valtakunnassaan ja Healing Room on yksi työkalu. Ja Healing Room ei ole suurin asia, mitä mun elämässäni on tapahtunut viimeisten vuosien aikana, vaan suurin asia, mitä mulla on tapahtunut viimeisten vuosien aikana on, että mulla on syntynyt yhä suurempi näky Jumalan valtakunnasta. Hän on nostamassa tässä ajassa eri työmuotoja, miehiä, naisia, ihan uudella lailla uuteen liekkiin, jotta seurakunta vahvistuisi ja kasvaisi maailmassa. Ja silloin ei enää kysymys siitä, että on vain ne tietyt henkilöt, superstarat, tietyt pastorit, jotka täyttää stadionit, vaan ne tavalliset kristityt lähtee liikkeelle ja tekee niitä suuria tekoja Jumalan voimassa, hänen armossaan. Ja se on se Jumalan suuri suunnitelma. Viime aikoina on iskeytynyt myös se on tietty sana mieleen, että nyt ei ole aika enää jarrutella, vaan nyt on aika mennä eteenpäin rohkeasti. Ja kun aikaisemmin tässä oli puhetta isän Jumalan rakkaudesta, että millainen on isä Jumala, niin koko kristityn elämä olisi just, pitäisi olla se seikkailu, että me ollaan opetuslapsia, me ollaan lapsia, me ollaan isän lapsia oppimassa uusia asioita. Ei me huudeta jostain matoina, jostain maasta, syvältä, vaan me saadaan olla isän Jumalan lapsia ja odottaa suuria. Ja se on just se, mitä Raamattu lupaa, että vanhurskaan polku on kuin aamurusko, että se kirkastuu kirkastumistaan. Että me nähdään maailmassa yhtä sun toista pimentymistä. Mutta kristityn elämä tässä ajassa voi olla just sitä, että me nostetaan katseemme ja rohkeasti katsotaan Jumalan mahdollisuuksia. Jo Pietari puhui parantuneen Ramman tähden kokoontuneelle väkijoukolle hyvän uutisen siitä, että Jeesus on tulossa takaisin. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Ja että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, ja hän lähettäisi teille ennalta määrätyn voidellun Jeesuksen. Taivaan oli määrä ottaa hänet luokseen niihin aikoihin asti, jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tästä Jumala on puhunut ikiajoista asti pyhien profeettojensa suulla. Nyt on lähestymässä tämä Pietarin puhuma virvoituksen aika, jolloin Jeesus palaa ja maan päällä kaikki pannaan kohdalleen. Tätä Jeesuksen paluuta valmistaa se, että hyvä uutinen Jumalan kuningaskunnasta on palaamassa takaisin Israeliin niiden pyhän hengen ihmeiden kanssa, joiden kanssa se aikanaan lähti täältä liikkeelle. Healing Room on Suomen kautta laajentunut jo Viroon, Ruotsiin ja Norjaan. Nyt Suomen Healing Room on käynnistämässä työtä Haifan alueella Israelissa. Markku ja Susanne Laitinen kävivät toukokuussa 2014 Israelissa valmistelemassa tätä Healing Room-työn alkamista. He pitävät tärkeänä, että pelastus ja parantuminen saavat palata takaisin juurilleen. Roomalaiskirje kertoo siitä, että
me, jotka on, kuulutaan tämmöiseen villiin öljypuuhun, niin meidät on liitetty Kristuksen veren kautta jalonöljypuuhun, jonka juuret on Israelissa. Ja me ollaan tultu osalliseksi siitä siunauksesta. Meillä voi olla vähän erilaisia näkemyksiä liittyen Israeliin, mutta yhtäläinen ja yhteinen asia on se, että Jeesus on tullut jokaisen ihmisen pelastajaksi. Hän on tullut sovittamaan jokaisen ihmisen synnit ja parantamaan meidän sairaudet. Ja sen takia, koska meidän juuret on Kristuksessa, joka on tullut Israeliin, niin meidän tehtävä on myös muistaa ja siunata Israelia. Juutalaiset löytävät Jeesuksen tulemalla kateelliseksi meille muille kansoille siitä, millainen suhde meillä on Jeesuksen kautta Israelin Jumalaan. Jo viime talvena Israelin televisio teki dokumentin Karmelvuorella asuvasta kristitystä arabinaisesta, jonka syöpäkasvaimen Jeesus paransi. Parantumisihmeen äärellä jo Pietari sai kerrottua juutalaisille, että Jeesus on tullut juuri heitä varten. Mooses on sanonut, profeetan minun kaltaiseni on Herra teidän Jumalanne herättävä teille veljienne joukosta. Kuulkaa häntä kaikessa, mitä hän teille puhuu. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka ei tätä profeettaa kuule, hävitetään kansasta. Myös kaikki profeetat Samuelista alkaen järjestään kaikki, jotka ovat puhuneet, ovat ennustaneet näistä päivistä. Te olette profeettojen ja sen liiton lapsia, jonka Jumala teki isienne kanssa sanoessaan Abrahamille, sinun siemenessäsi siunataan kaikki maan sukukunnat. Ennen kaikkea teitä varten Jumala herätti palvelijansa ja lähetti hänet siunaamaan teitä, kun itse kukin käännytte pois pahuudestanne. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Isä pyhästä hengestä, joka nyt jo antaa maistiaisia meille Jeesuksen tulossa olevasta valtakunnasta. Täytä meidät, Herra, tällä hengellä niin, että sinun kansasi juutalaiset voivat tulla kateellisiksi ja löytää Jeesuksen. Jeesuksen nimessä, aamen. Nämä Kuningaskunnan tuuliohjelmat tuotetaan Israelissa katsojien lahjoittamilla varoilla. Jos sinä tahdot osallistua omalla panoksellasi näiden ohjelmien tekemiseen, soita ruudussa näkyvään numeroon 0600 100 77 tai anna lahjoituksesi pankkitilille.